Mennään taistelemaan. Joo. Mut siis saatetaan vaiheeseen. Niin. Vertaa. Ja sitten kaikki. Joku on kahvia täältä. Kuuntele. Voi sanoa. Sun kannattaa nyt käyttää muita. Ja tuli alle, tuli alle. Kuka on alle? For honor and glory, for the king. Have at thee. Charge. Mutta jos loppuu, se ei haittaa. Koska sä voit aina saada lisää. No. Ja kannattaa laittaa nyt semmoisten yhteen semmoisten kakaan. Älä vaiha. Hoida toi, muuten sä et voi nähdä sen helppoa. Kato, se kolme. Joo. Älä tulipalloa heti. Ja sitten myöskin yksi ehdotus on myöskin, jos noihin ei toimi, sitten sun kannattaa laittaa niitä taikamistuttuja. Have at thee. Honor guide me. Valittiin. Freedom. Vai niitä tähtäjä? Toinen oli ykkönen tässä. Light and magic. Se oli auttaa. Se kyllä kiittää sulla koskaan. Charge. Hyvä. Mä teen hyvin hyvän. Ei se haittaa, koska noit kannattaa myöskin kehittää. Oh no, se haittaa. Minä vaan pystyn zoomaan. Tolla. Jos painat monta kertaa noita lampaita, se räjähtää. Silleen, että... On päivä rahauspeli vai mikä? Hyvä, kiitä kyllä. Nois. Arvaa mitä? Tuon jälkeen tulee yksi hyvä. Niitä saat pelantaa. Ja se on kaikki parhain näistä. Noillekin tulee kohta parhain. Arvaa mitä mielessä tulee silloin suoja. Meillä on jo suojaa, mutta... Ja se on semmoista kilveä miakaa. Hei, jos yksi menee, me hävitään. No niin, me hävittiin. Ai niin joo, tässä nähtiin se. Mä en oo kattonut ikinä tätä. Pitäis kattoo. Ai. Okei. Ai mitäs? Stäppejä. Lisää. Pidin stäppejä ja noita. Niin. Ja sitten on lisää.
Ota, lait tohon. Yes. Miksi me puhutaan tossa videolla? Häh? Muuta. Joo, me ei olla puhuttu, eli... Sori nyt vaan, koska meidän piti keskittyä. Eikö niin, Josa? Jes, meillä on vieläkin noin täydet. Miten? Ei kauhaa. Oota. Vaikka noit tulee, se ei haittaa. Arra mitä? Noi povityypit on kaksi parhaimpia. Arra miksi? Nyt tulee Simmo ja Arra minkälainen. Nyt tulee Toijan nimeä. Mitä? Nyt tulee Toijan nimeä. Pizza on blind. Mitä? Se on hirveä populaatio on jo. 15, 13, 12, 11. 11. Totta. Esa. Hävitään. Ei hävitä. En kerkeä loittaa. Yksin. Ai ei hävitä. Voi, mitä teet? Kerätään nyt näitä, joten... Tätä nähdä, kun